Joo, terveisiä sieltä Kouvolan suunnasta. Ja oli kiva kuunnella sit äskeistä, ja siinä oli paljon kieltämättä samaa kuin tässä meilläkin. Mutta ehkä tämä on, meillä on sellainen esimerkki tässä, mitä vähän historiaakin mennään, että aika pienillä resursseilla, pienillä suunnitteluilla, mutta mulla tuli sellainen mieleen, että vahvalla halulla ja tahdolla ollaan saatu mun mielestä ihan kivoja asioita aikaan. Ja tämä on tosissaan alkanut jo vuonna 2014, eli ennen näitä asioita. Ja mä oon siis Elorannan Tiina ja nuorisopsykiatriasta, Kouvolan nuorisopsykiatrian poliklinikalta. Ja varmaan se, miksi on tänään tässä, on se, että pääsääntöisesti teen nuorisopsykiatriaa kouluilla, kodeissa ja nuorisokodeissa. Joo, mä oon Petri Laitakari ja Kouvolan perhetukikeskukselta vastaava ohjaaja. Tää keväällä 2014 niin Kouvolassa lastensuojelupalvelupäällikkö ja erityisen tuen koordinaattori niin rupesi suunnittelemaan semmoista uutta yksikköä. Ja ajatuksena heillä oli saada niin kuin ostopalveluina tuotettavat lastensuojelun pitkäaikainen sijaishuolto ja sitten hyvin vaativa peruskoulun erityisopetuksen toiminta niin kuin kaupungin omaksi toiminnaksi. Ja pitkäaikainen sijaishuolto oli ostettu yksityiseltä palveluntuottajilta ja vaativa erityisopetus Karjakoululta. Ja sitten tämä toimintojen tuottaminen omana toimintana helpottaisi mahdollisesti niiden valvontaa ja kehittämistä. Ja kummankin toiminnan osalta kustannukset katettaisiin näitä ostopalveluita käytettävistä varoista. Ja sattumalta oli sopiva kiinteistökin tarjolla siihen. Ja sitten toimintaa suunniteltaessa pidettiin tärkeää saada yhteistyö perustettavan yksikön sekä lasten ja nuorisopsykiatrian välillä entistä toimivammaksi. Ja tässä yhteydessä päätettiin niin kuin kokeilla uusia toimintamalleja. Ja sitten toiminta käynnistyi 2015 vuoden alussa. Ja perhetukikeskuksen yksikkö alkoi toimimaan yläkerrassa. Ja siellä oli henkilökuntaa 10 ohjaajaa ja sitten vastaava. Ja kiinteistön alakerrassa toimi Sarkolan koulun alaisuudessa toimiva perusopetuksen erityisryhmä. Ja siinä oli laaja-alainen erityisopettaja ja 6 koulunkäynnin ohjaajaa ja 6 oppilaspaikkaa. Ja vuoden 2015 keväällä aloitettiin noi säännölliset konsultatiiviset työnohjaukset. Joo, tosissaan suunniteltiin yhdessä ja sitten aloitettiin työnohjaukset yhdessä, mitkä oli paljon konsultaatioa. Sitten oli myös työparityönohjausta ja yhteisiä koulutuksia. Ja se, mitä tänään on aamupäivältä kuullut, niin mä ajattelin, että tässä tuli se moniäänisyys, oli ehkä se tärkein, mikä tästä tuli. Niin tuossa, kun 2014 aloitettiin, kun myös sitten näissä työnohjauksissa ja koulutuksissa. Ja nimenomaan, että siinä on lastensuojelu, koulu ja lasten- ja nuorisopsykiatria. Niin se tuntui hyvältä. Ja varmaan aika samoja asioita kuin Tiina tässä äsken puhui, että mitä siinä oli, niin jotenkin musta tuntuu täältä psykiatrian näkökulmasta, niin samoja asioita ollaan käyty läpi. Ja jotenkin sitä yhteistä ymmärrystä ja myös sitä sellaista yhteisöllistä ymmärrystä, että mitkä on niin kuin jotenkin niitä kasvatuksellisia ja psykiatrisia. Ja jotenkin kun joku sanoi tuossa, että pidetään kiinni sovituista säännöistä, niin mulla tuli mieleen, että tai sovitusti ei pidetä nyt kiinni säännöistä. Eli jollain lailla niin kuin myös se sellainen niin kuin
miten se homma kuitenkin pysyy kasassa, mutta on sitä ymmärrystä. Et Petrin kanssa ennen tänne tuloa puhuttiin tuosta työparityön ohjauksesta, niin se on ollut myös yksi sellainen, kun puhuttiin omaohjaajuudesta. Niin se, mistä niin kuin psykiatrian näkökulmasta mä oon jäänyt miettimään, kun valitaan omat ohjaajat, mikä tässä tulikin, että on tärkeä. Mutta myös se, että useinhan on työntekijöiden valitsemia. Ja sitten ollaan myös niitä käyty läpi niitä tilanteita, että okei, tämä nuori ei jotenkin tälle pysty puhumaan. Mitä me tehdään? Onko se työntekijän loukkaus, jos jossain vaiheessa todetaankin. Että just tälle, kun me ei hänestä juuri mitään tiedetty, niin me valittiin tämä ohjaaja. Kun tässä joku sanoi sen, että tulee kokemuksineen se nuori. Se ei ole vain uusi nuori tähän laitokseen, vaan se on kokemuksineen. Niin kaikki tällaisia ihan hyvin käytännöllisiä asioita me ollaan pohdittu ja mietitty. Löytymättä aina ihan hirveän hyviä ratkaisujakaan. Mutta jollain tavalla myös se, että ne ei ole itsestäänselvyyksiä. Meillä on 3 vuoden aikana ollut helmikuun loppuun asti niin lastensuojeluyksikköön sijoitettuna 30 nuorta. Ja 5 semmoista, kenellä ei ole nuorisopsykiatrian kontaktia ollut. Ja samaan aikaan meillä on niin kuin koulussa ollut 12 oppilasta ja 5 on ollut jossain kohtaa sijoitettuna sitten lastensuojeluyksikköön. Ja kaikilla koulun oppilailla on psykiatrinen kontakti. Ja meillä on tällä hetkellä on tullut viimeisen viikon aikana 2 paikkavarausta ja molemmat on tulossa suoraan nuorisopsykiatrian osastolta. Eli ehkä nämä luvut, mitä Petri kaivoi tuolta, niin on niitä, mitkä kertoo myös siitä, mitä prosenttilukuja tässä alkuaamusta tuli. Eli nämä on meidän yhteisiä asiakkaita, yhteisiä nuoria, yhteisiä ihmisiä. Ja me sitten hyvin käytännönläheisesti vähän listattiin tätä, että mitä tämä on ehkä meille merkinnyt näiden vuosien aikana? Niin varmaan sitä yhdessä oppimista, mistä nyt tässä on matkan varrella puhuttu. Että jollain lailla sieltä psykiatrian silmälasien läpi, kun katselen, niin ajattelen, että me ollaan paljon puhuttu varhaisesta vuorovaikutuksesta, traumoista, kohtaamisesta. Ehkä tällaisista ikävistäkin asioista kuin ylisukupolvisuus. Sitten tämä perhetyö ja perheiden merkitys. Ja mä itse tietysti, kun olen perheterapeutti, niin mä ajattelen jotenkin sitä perheiden merkitystä, mitä me usein niissä työnohjauksissa kerran kuussa mietitään, on tietysti sitä, että miten me voidaan niille perheille olla avuksi tästä eteenpäin. Mutta jollain lailla mä haluan kuitenkin olla vähän silleen tylsä, että mä ajattelen, että mikä niiden perheiden merkitys on lapsille ollut myös sitä ennen. Et esimerkiksi se, että ne tavat, tottumukset, kaikki ne, ennen kuin ne muuttuu, niin siihen pitää antaa aikaa. Ja sen ymmärrys, että jos se lapsi on ollut 14 vuotta siinä perheessä, niin miten me kuvitellaan, että puolen vuoden vielä kummallisesti se käyttäytyy näin tai jotenkin. Et jotenkin sen asioiden merkitys, niin taaksepäin kuin eteenpäinkin. Et itse näen ihan hirveän tärkeänä tuon perhetyöskentely. Ja tässä kun aamulla katoin kalvoja, en voi olla sanomatta, kun oliko, katsottiin niitä jotenkin, niitä, että lapsin pitää käydä niin kuin perheessä ja antaa siihen niin kuin mahdollisuus. Pia puhui siitä. Niin mä jotenkin ajattelin, että tästä vielä ehkä vähän uupuu se, kuka auttaa niitä vanhempia. Et siitä me ollaan aika vähän kuitenkin puhuttu ihan siitä, että on todella suuria haasteita ja kenellä on aikaa sille. Siitä me puhutaan ajasta paljon. Tämä on niin kuin lisännyt ymmärrystä lastensuojelun ja psykiatrian välillä, antanut työrauhaa laitoksessa niin kuin omaohjaajaparille. Ja
ymmärrystä siitä, että nämä on niin kuin yhteisiä nuoria, niin kuin kaikki, ketkä siellä kotikalliossa on, kun on lastenpsykiatrian, lastensuojelun ja koulun kanssa. Ja jo aikaisemmin on tuossa puhuttu noista yhteisestä kielestä. Mutta mä oon ajatellut jotenkin, että ihan hirveästi tämä on myös, aika paljonhan me työpaikoilla aina mietitään, että kuka muu voisi tehdä ja mitä muut voisi tehdä ja mitä muut jättää tekemättä. Niin arvostelu on vähentynyt ja kunnioitus on lisääntynyt. Ja musta se on, kun mä oon matemaattinen ihminen, niin se on suoraan ajansäästöä ja se on suoraan rahansäästöä. Voi niitä tunteja, kun me arvostellaan toisiamme välillä. Niin me ollaan naurettu, että sitä se on ainakin säästänyt. Ja sitten meidän ylilääkärin kanssa juttelin ennen tänne tulee, niin varmaan se, mitä tuossa Lappeenrannan esityksessä tuli, niin vielä enemmän kuin saataisiin tähän lisättyä sitä työparityöskentelyä, sitä, että saisi sitä, että jos nuori vaikka käy terapiassa, Paulaksi siitä puhuu, vai kuka puhuu, että tavallaan siinä voi olla oma ohjaaja mukana, niitä rauhoituskeinoja viedä siihen arkeen, kun se arki on parasta terapiaa, jos se arki on terapeuttista. Ja niiden perheiden tapaamista yhdessä, että tässä on vielä paljon kehitettävääkin. Mutta tähän asti ollaan päästy ilman oikeastaan mitään hirveitä organisaatiojuttuja, ihan vaan tapaamalla ja yhdessä tekemällä. Tällaisia terveisiä. Kiitos.